ウマックスクリー、onko se oikeesti noin pitkä kuulu, että se pitää oikein tulla tänne asti kuulelemaan mullekin? No niin. Perus taas Max Kulli lähtee heti läheltä, niin. Tuo niin perus Max Kulli oikeesti. Miten aina spafuna tuon viereen? Niin heti kun tommonen homoneen kripana. Niin heti mä spafunan siihen. Niin minä musen sit alas minun omalla aholani. Jos se mutsi on niin ahdas. Siis liian leveä siis. Fucking motherfucker! We born your mother, musi papa! Your mother is reborn, motherfucker! Killi vaan vittu 1 tai 2, 3. En mä mitään tee. Siinähän se leveilee. Mikä lukee kahvit? Mistä nylkyttää menee täältä? No niin varmaan joo vittu. Mene nyt tonne tyyppi paska. Fucking dump ass motherfucker. Land. Miks mua, miten aina mun se löytyy? Tos on tyyppi. Onnettomat nyypät. No vittu, missä ne granaatit oikein luuraa? Onnettomat paskat. No nyt kuulen.
Extreme enjoying. Tykkaajakin on täällä. Oh shit, that's a fucking heart, motherfucker.